runous. Öö, tähän liittyen instagram suositus Boys Reading Poems. Kaksi tyyppiä, suomalaiset tyyppiä alkan tekemään sellaista tiliä, jossa pojat lukee runoja. Mä itsekin luin sinne pari viikkoa sitten yhden runon ja nyt ne laitto viestiä, että mä haluan ne haluaa, että mä luen uuden runon ja mä varmaan luen sen sitten tässä lähipäivinä. Mutta että se on niinku, niinku pyrkimys jotenkin vähän ravistella runouden ja runouden niin ehkä just perinteitä ja sellaista, mutta sinne ihmiset voi joko kirjoittaa runoja tai sitten ne voi ilmoittaa haluavansa lukea runoja tai niin edelleen. Sitten siellä on niin aina jonkun kirjoittava runo, sitten siellä on joku kuva jostain pojasta, joka on niin kuin valinnut jonkun kuvan, millä se niin kuin haluaa esittää itsensä ja sitten se lukee runon. Et siellä on niin sellainen videotiedosto, jossa on niin ääni, jossa ihminen lukee runon. Niin se on tuonut nyt lähiaikoina runotta mulle lähemmäksi. Mutta sitten oli toinen juttu nyt tässä syksyllä. Yle tekee nyt semmoista niinku jotain podcast-sarjaa tai radiokuunnelmasarjaa nykyrunoudesta, ja ne halusivat siihen liittyen haastatella mua. Ja mä en oikein tiedä miksi, mutta mä luulen, että ehkä vähän niin siksi, että mä niinku osittain puhun työkseni tai teen tällaista puhejuttua. Ja se oli tosi hauskaa, kun joku, joka selkeästi tiesi ja oli kiinnostunut runoudesta, haastatteli mua ja mun suhdetta runouteen, niin mä jouduin itsekin miettimään sitä tavalla, jota mä en ollut miettinyt. Ja sen niin kuin haastattelujutun ehkä se semmoinen suurin oivallus mulle oli, että mun suhde runouteen, kun mulla on siis sellainen, että kun mä kävelen kaupungilla tai tuolla ulkona, mä kiinnitän tosi paljon huomiota niin valoläikkiin ja valon leikkiin erilaisissa paikoissa. Ja mä suhtaudun niihin melkein niin kuin joku olisi tehnyt sen niin kuin taideteokseksi tai joku olisi tehnyt sen mua varten niin kuin näyttääkseen mulle, että katso, valo voi olla tällainen. Niin mun suhde runoteen on vähän samanlainen. Että kun mä keskustelen ystävien kanssa tai mä kuuntelen jotain tai mä kuuntelen kun ihmiset keskustelee tai yleensä kun mä oon tekemisissä kielen kanssa, niin mun aivot etsii koko ajan sitten niin kuin, tavasta, millä ihmiset puhuu, niin sieltä niitä niin kuin, runoudellisia sisältöjä, lauseita tai sanoja tai sanojen tapoja, miten sanat kytkeytyy toisiinsa. tai Mulla on tapana niin pysäyttää ystäviä. Ne sanoo, että et toi voisi olla kirjan nimi tai toi lause, minkä sä sanoit, voisi olla kirjan ensimmäinen lause tai toi äskeinen voisi olla levyn nimi tai muistelmateoksen nimi tai jotain, että mä niin kuin, yritän... Tai mä olen niin kiinnostunut jotenkin kielestä ja kielen tavasta, jolla me käytetään kieltä, että mä niin bong, bongaan sieltä meidän puheesta ja keskusteluista ja niin yleis, yleiskielestä vaan tapoja, jotka vähän niin tekee mulle sitten niin jotenkin runoutta tai niin nostaa sen johonkin niin vielä ylempään ympäristöön. Et jos ajatellaan, että kielen alkuperäinen tarkoitus on ollut se, että me ollaan voitu niin varoittaa toisia, sitten että hei, leijona tulee, mennään suojaan, tyyppisiä asioita. Ja sitten se kieli on niin kuin laajentunut ja kehittynyt, ja sillä jossain vaiheessa sillä ei ole enää pelkästään logistinen tarkoitus tai tämmöinen niin kuin infrastruktuurinen tarkoitus tai informatiivinen tarkoitus, vaan sille on ollut, meillä on ollut varaa ja tilaa niin kuin leikkiä sillä tai löytää sille esteettisiä arvoja tai käyttää sitä, niin kuin, rikkoa sitä kieltä tai käyttää sitä taiteellisesti tai käyttää sitä taiteen tekemisen välineenä ja kaikkea muuta, niin se on musta äärettömän kiehtovaa ja niin kuin, kieli, e, niin että mä oon tatuoinut sanan kieli itseeni, että se on mulle tosi tärkeä juttu. Ja aina tähän liittyen, mä otin uuden tatuoinnin niin täältä tulee tämmöinen ou, ourobouros, eli itseään syövä käärme, joka on niin kuin, teke, linkissä tämän niin kuin, kielikosmos- ja tuen, kanssa, että käärme kiertää niin kuin mun kehon tai niin pään täältä hartialinjasta ja sitten se syö se käärme itseään tässä olkopäällä. Mä otin tämän viime viikolla, mä ollut tästä jotenkin tosi fiiliksi. Niin, niin siis, joo, runous kiehtoo mua tosi paljon. Mun ystävä osti tällaisen Eeva tota, Kilven Perhonen ylittää tien kokoelma ja sitten joko tarkoituksella tai vahingossa se jäi mulluo vähäksi aikaa, ja sit mä oon vähän selailut tätä, ja täällä on tosi hienoja juttuja. Ja, ja joo, ää, runous on... Ää, ihanaa, että on runo, että se, tai runous, että se muistuttaa meitä siitä, että kieli on muutakin kuin vain työkalu. Ää,